02, kun kuulin rap-muusikoa. Aina niistä jäisi täjistä ja pallo joku jääkuuti ois. Olin 16, kun tuumin, että miten kuuli ois. Jästä duuni pois ja rappaluuri pääs studioin. Vaik juuri luulin, et mä lopetan, niin tuskin voin. Kun tää musiikki soi, mun aivos käy juuri noin. Mun nimi ei oo suuri, hyvä, koska siksi mä jatkan.